Oi. Et sä voi tolle tehdä. Se ei oo yhtään kivaa, kun nyt mä en voi saada sua ylös, kun sä otat tämmöstä koko paskaa suus, niin... Mene. Ai mä oon Jonne. Oh ja. Yeah. Siis väität sä, että mä oon Jonne, mä pelaan vittu... Propilkki Masterhens vittu Ustoninen ja vittu juon kaljaa Sandelsia, eikä oo mitään Karjalan paskaa, kun vittu Sandelsia pelaa vittu Propilkki. Ja sä sanoit, että mä oon Jonne. Pretty much. Mitä? Koet sieltä tulee joku satan suttu sen perkeleen pikkaisen jonkun vittu 3 kiloisen hauis maata silleen. Sitten taas kirjoit mut alimpaa helvettiin mun mutsin kuule. Nimenomaan! Ai vittu, ois pitänyt saada sen rekordattu. Jos mä en täs pelis voita sua painolija määrällä, niin mä oon homo. Sait sä yli 200 grammasen kaven. Joo. Mitä vittua tää on? Kaikki tuli vaan tähän mun ympärille vittu lokkeille. Niin just, tää on vittu just tällä saat. Jollain mä olin tässä yli, ensin ohilija. Alkaa joku saatana läski vinkuu ja kaikki tulee lokkeille ja mikä ei mene taas enää niinku mä oon halunnu. Mä olin täällä eikä mitä vittua tästä mun huudella. Ai. 20 kiiskiä. Harmi. Hän riisui reisunsa ja... Mitä? Tuikkasi. Nätti. Tikulla. Takapäin. Pro pilki to gun sexual. Olen nyt jo vittu hiljaa. Ai, mä tulin. Heplää. Vittu! Miks mä en jumalauta pilkkinyt sitä viimeistä minuuttia, kun mulla oli aikaa? Ei saatana! Mä hävisin vittu 119 vittu grammalla! Perkele! Yes! Oh, Rautupurro! Ai. You got to be fucking shitting me! Oi. Pyrkäs taas kun sä lokkeilet vittu. Ei voitko painua vittu mun huudelta? I'm not there, you idiot. Mikä saatana olet sinä? No se on kuule semmonen kaveri se. Rautu 699. 699? Joo. Se on kuule aika iso rautu. On melko jöntti. Mikäs se sieltä tulee? Taimentonni 207. Mä luovut. Ei tästä tuu tänään yhtään mitään. No. Ei tää oo yhtään hauskaa tällänen. It is pretty hilarious. A hell no! Yes it is.